Arthur Conan Doyle Kuinka Watson oppi tempun? Lukija Janne Marley Watson oli seurannut kumppania tarkkaavaisesti siitä lähtien, kun Holmes oli istutunut alas aterioimaan aamias pöytään. Holmes sattui katsahtamaan ylöspäin ja huomasi Watsonin katseen. No Watson, mitä sinulla on mielessäsi? Hän kysyi. Sinä? Minä. Niin, Holmes Ajattelin, kuinka pinnallisia temppusi lopulta ovatkaan ja että on se kummallista, miten suuri yleisö osoittaa silti jatkuvaa kiinnostusta niitä kohtaan. Olen joksenkin samaa mieltä, sanoi Holmes. Itse asiassa muistelen, että olen itsekin tehnyt samanlaisen huomion. Menetelmäsi, Watson sanoi vakavana, ovat todella helposti opittavissaan. Epäilemättä, Holmes vastasi hymyillen. Ehkäpä sinä voit itse antaa esimerkin tästä päättelymenetelmästä. Mieli hyvin, vastasi Watson. Pystyn sanomaan, että olit hyvin huolissasi herätessäsi tänä aamuna. Erinomaista, sanoi Holmes. Kuinka ihmeessä voit tietää sen? Koska olet yleensä erittäin siistimies, mutta kuitenkin tänään unohdit ajaa partasi. Hyvänen aikaa. miten terävästi ajateltu, sanoi Holmes. Minulla ei ollut aavistustakaan, Watson, että olet noin lahjakas oppilas. Onko katsesi havainnut jotain muuta? Kyllä, Holmes, Sinulla on Paalou niminen asiakas, eikä hänen juttunsa ole edennyt hyvin. Hyvänen aika, Kuinka voit tietää sen? Minä näin hänen nimensä kirjekuoren päällä. Kun avasit kirjeen, huokaisit syvään ja sysäsit sen sitten taskuusi otsarypyssä. Ihailtavaa, sinä olet todellakin tarkkaavainen. Mitä muuta? Pelkääpä Holmes, että olet haksahtanut osakekeinotteluun. Kuinka voit väittää niin, Watson? Avasit sanomalehden, siirry taloussivuille ja uudarit sitten ääneen innostuksesta. No jopas, tuo oli hyvin älykästä sinulta, Watson. Vieläkö muuta? Kyllä, Holmes. Olet pukeutunut mustaan takkiisi, etkä aamunuttuisi. Se kertoo, että odotat jonkun tärkeän vieraan saapuvan millä hetkellä hyvänsä. Vieläkö jotain muuta? Voisin epäilemättä havaita vielä muitakin asioita, Holmes mutta kerroin vain nämä, jotta voisin osoittaa sinulle, että on maailmassa muitakin ihmisiä, jotka voivat olla yhtä teräviä kuin sinä. Ja joita kuita ei niin teräviä, sanoi Holmes. Myönnän, että he ovat harvassa, mutta pelkääpä, hyvä Watson, että minun on laskettava sinut heidän joukkonsa. Mitä tarkoitat, Holmes? No niin, hyvä ystävä, pelkäämpää, että päätelmäsi eivät ole olleet niin onnistuneita kuin olisin toivonut. Sinä tarkoitat, että erehdyin vähän sinne päin, valitettavasti. Ottakaa me kohdat järjestyksessä. En ajanut partaani, koska olen lähettänyt partaveitseni terotettavaksi. Pukeudun takkini, koska minulla on, vahaksi onneksi, varhainen käynti hammaslääkärissä. Hammaslääkärin nimi on Paalo, ja kirjelapussa vahvistettiin vastaanottoaikaa. Kriketti sivut ovat taloussivujen vieressä, ja katsoin niitä selvittääkseni, kuinka Sarei oli onnistunut kotipelissään kenttiä vastaan. Mutta anna mennä vain, Watson. Anna mennä. Se on hyvin pinnallinen temppu. Ja epäilemättä sinä opit sen pian.